Hyvää aamupäivää. Arja Hastrup olen minä ja Jukka Mäkelän kanssa. Me johdatellaan tätä keskustelua täällä on mukana meillä nyt sitten todella Elisa Roine ja miten mä sanoisin, Uudelta maalta ja teillä on suunnitelmissa tällä hetkellä lähteä perustamaan perhekeskusta, mutta sä olette tehnyt todella vahvasti niin kuin sinäkin terveyden edistämistä ja ehkäisevää työtä jo pitkään. Ja sitten Jaana Koski, sä tulet tällä hetkellä tuolta Janakkalasta. Ja teillä oli juuri perhekeskuksen avajaiset, aivan uutukainen talo siellä, ja avoimien ovien päivä oli 23.10. Ja sitten Helena Saari, te olette tehnyt hyvin pitkään työtä jo perhekeskustoiminnan kanssa, ja te olette tehnyt maakunnallisesti sitä. Teillä on niin kuin tavallaan kokemusta siitä, kuinka se tavallaan asettautuu tämmöiseen isompaan kokonaisuuteen ja se, että miten sitten kuitenkin kuntien järjestämien varhaiskasvatuspalveluiden kanssa tehdään yhdessä työtä. Ja sitten Erja Kivineva, olet tuosta Etelä-Pohjanmaalta ja sinä toimit psykologina perhekeskuksessa. Ja teillä on myös tosi pitkät kehittämistyö takana siitä ja tavallaan siitä, että kuinka palveluja yhteensovitetaan yhdessä. Eli me ollaan tämmöisellä kokoonpanolla tänään liikkeellä ja mä ajattelin, että mä muutamalla dialla oikeastaan hahmottelen sitä vähän sitä suomalaista mallia ja sitten me lähdetään käymään keskustelua sitten yhdessä. Eli mitä me ollaan oikeastaan tekemässä? Eli mitä suomalaisella perhekeskustoimintamallilla tarkoitetaan? Sillä tarkoitetaan lähipalvelujen kokonaisuutta, joka sisältää lapsille ja perheille suunnatut hyvinvointia, terveyttä sekä kasvua ja kehitystä edistävät ja varhaisen tuen ja hoidon palvelut. Eli oikeastaan aika pitkälle samankaltaisesti kuin äsken kuultiin Norjan Monikan esittämässä, niin samankaltaisilla ajatuksilla me mennään kyllä ihan eteenpäin. Ja se, että kun me kuuntelin Monikaa, niin tavallaan tämä vahvisti huomattavasti uskoa siihen, että meidän kannattaa mennä tähän suuntaan. Sitten tämä on oikeastaan uusi tapakin verkostoida, tai tätähän on tehty jo aika pitkäänkin Suomessa jo tämän kaltaista työtä kuitenkin. Mutta meidän ajatuksena on saada verkostoitua ne hajanaiset palvelut ja sovitettua yhteen tavallaan niitä enemmänkin sillä, että se toimisi perhe- ja lapsi- ja perhelähtöisenä semmoittena kokonaisuutena, eli palvelujen kokonaisuutena. Eli tavallaan sitä ajatusta siitä, että jos ajatellaan sitä, että kun me työntekijänä tehdään työtä, niin tässä tätä kautta tulisi myös sitä synergiaetua siihen tekemiseen, eli kun me tehdään tiimissä työtä. Ja sitten tavallaan se, että myös jokainen lapsi ja perhe saisi tarvitsevansa tuen ja avun silloin, kun he sitä tarvitsevat. Niin tässä me voidaan ehkä uskoa siihen, mitä Monika kuvasi Norjan kokemuksista, että vaikka yhteistyötä on tehty aikaisemminkin, niin työntekijät kokevat tämän tyyppisen järjestymisen semmoisen, joka tuo enemmän voimavaroja ja vähentää uupumusta. Vaikka ne näytti ehkä tilastollisesti kohtuullisen niin pieniltä luvulta, niin katsoin, niin taas tilastomatemaattisesti ne oli merkittäviä ja suuria muutoksia ja nimenomaan työntekijöiden hyvinvointiin. Joo. Ja sitten oikeastaan tässä tilanteessa, kun meillä on aika vahva muutos menossa muutenkin, niin tämä olisi sellainen rakenne maakuntien sote-palveluiden, kuntien järjestämien palvelujen sekä järjestöjen ja seurakuntien toiminnan yhteensovittamiseksi näissä tulevissa uudistuksissa. Eli se, miten me sivistystoimen soten kanssa saadaan yhteensovitettua näitä asioita ja vietyä asioita eteenpäin yhdessä. No, miten rakentaa tätä? Rakentamista on tehty jo toki pitkään, mutta tavallaan meidän tarvii selkeästi selkeyttää, konkretisoida niitä tehtäviä, jotka perhekeskuksen niin kuin kuuluu tavallaan sillä, että me pystytään tavallaan niillä tehtävillä edistämään lasten ja perheiden hyvinvointia ja varmistamaan sen. Ja se, että me pystytään näihin tehtäviin tavallaan, niin me tarvitaan silloin palveluita. Ja se, että miten me verkostoidaan ne palvelut yhteen niin, että tavallaan ne toimii kokonaisuutena. Tämä vaatii hyvin paljon työtä ja mä huomasin sen, että Monika esimerkiksi keskittyi hyvin vahvasti johtamiseen. Se, että kuinka tätä johdetaan tätä kokonaisuutta, se on hyvin merkittävää.
Ja sitten se, että me perustetaan myös niitä kohtaamispaikkoja, eli avoin varhaiskasvatus tai sitten joku muu muoto tavallaan, eli se, mikä tuo sitä vertaistukea. Sitten meidän pitää tavallaan pohtia tässä kohdassa, kun me sovitetaan tai oikeastaan sovitaan siitä, miten perhekeskus asemoituu sitten tulevassa maakunnan alueella, eli siitä organisoinnista. Ja tämä johtaminen, koordinaatio, yhteensovittaminen ja osaaminen on semmoisia keskeisiä asioita myös tässä kokonaisuudessa. Ja se, että me sovitaan niistä yhteistyörakenteista, kun me tehdään yhteentyötä kuntien varhaiskasvatuksen, koulun, opiskeluhuollon, aikuisten perus- ja erityispalvelujen, lasten erityispalvelujen, järjestöjen, seurakuntien ja kuntien muun toiminnan kanssa. Eli, mutta sitten tavallaan täällä takana on vahva tämmöinen, ja tämä vaatii myös sitä, että me uudistetaan toimintakulttuuria, sitä tapaa, millä me tehdään työtä, että tämä ei tule ilman sitä onnistumaan. Ja se, että meidän pitää olla tavallaan mukana, tästä on hyvin paljon puhuttu, ja tavallaan siellä haetaan ratkaisuja tällä hetkellä, että miten lapset, nuoret ja perheet on mukana tässä tekemässä tätä oikein tätä kehittämistyötä, mitä me tehdään, ja myös sitten arvioimissa sitä, että osuko tämä kohdilleen, että se myös hyödyttäisi sitten heitä. Ja se, että meillä on tällä hetkellä menossa 18 isoa maakunnallista hanketta, joista kaikissa maakunnissa kehitetään tätä työtä, samoin sitten pääkaupunkiseutu kulkee vielä omanaan tällä hetkellä. Eli perhekeskus yhteensovitetuilla palveluilla apua ja tukea perheille. Tässä on ihan sitten hieman sitä, että kun puhutaan siitä, että mitä palveluita siellä sitten on ja miten ne, niin kuin tavallaan, miten ne sijoittautuu. Eli me puhutaan lapsiperheiden terveyspalveluista ja sosiaalipalveluista, mutta myös sitten kuntien varhaiskasvatuksesta, koulusta ja kuntien terveyttä ja hyvinvointia edistävästä toiminnasta. Sekä sitten järjestöjen, seurakuntien toiminnasta ja palveluista. Eli tämä on iso kokonaisuus ja tämä vaatii hyvin paljon yhteensovittamista. Ja sitten taas meidän pitää tuoda hyvin lähelle toimintana esimerkiksi tämä kohtaamispaikkatoiminta niin, että se on lähellä lapsia, nuoria ja perheitä. Toki tänne sisältyy vielä sähköiset palvelut. Ja sitten se, että miten me tavallaan sitten ehkä saadaan se tuki tuolta erityispalveluista sitten tänne niin kuin näihin peruspalveluihin. Ja tässä käytiin läpi niitä rakenteita, jotka tulevat muuttumaan. Ja siinä mielessä koko LAPE-ohjelman niin kuin valtava anti tulevaan uuteen sote-maakuntajärjestykseen tulee olemaan juuri siinä, että täällä luodaan niitä yhteistyön tapoja, jotta voidaan varmistaa perhekeskuksen ydintoiminnat. Ja tämä on sellainen, jossa voidaan helposti nähdä, niin kuin lähtien liikkeelle, että sen ydin on edistää lapsen ja perheen terveyttä ja hyvinvointia sekä lapsen kasvua. Tämä palikka ikään kuin voi olla lähtökohta, ja se tehdään monella tavalla. Sitä voidaan katsoa niin kuin toisaalta siitä, että otetaan huomioon perheiden moninaisuus ja monikulttuurisuus, eli varmistetaan se, mistä tässä kysyttiin esimerkiksi monikulttuuristen perheiden valmiudesta kokea, että meidän palvelujärjestelmä tukee heitä ja antaa heille sitä, mitä he tarvitsevat, että heidät otetaan vastaan sinne avoimiin kohtaamispaikkoihin. Sitten voidaan mennä ylöspäin. Esimerkiksi just näiden kohtaamispaikkojen kannalta on tärkeää ymmärtää, että välttämättä se meidän vain tällä hetkellä tarjottu toiminta ei välttämättä ollenkaan ole vastaus joidenkin eri kulttuurista tuleville perheille ja sen takia, miten se tapahtuu. Sitten voidaan mennä vanhemmuuden ja parisuhteen tukemiseen, joka on läpileikkaava periaate kaikessa perhekeskustoiminnassa, koska lapsi voi niin hyvin kuin hänen vanhempansa voivat ja vanhemmat ymmärrettynä hyvin laajasti sillä tavalla, että vanhemmuus on kaikki se tukitoiminta, jota lähiaikuiset saavat lapsen kasvun tueksi. Yksi keskeinen apu on ehkäistä lähisuhdeväkivalta, joka on niin kuin ääneen sanottu periaate, että se pitää ymmärtää erilaisissa toiminnoissa, mitä se merkitsee. Ja se merkitsee muun muassa sitä, että myös autetaan sovinnolliseen eroon ja siihen, että vanhemmuus jatkuu myöskin eron jälkeen. Että vanhemmuuden tuki jatkuu eronkin jälkeen silloin, jos eroon päädytään. Ihan toinen linja on se, että myöskin varhainen tuki ja hoito on perhekeskuksen tehtävä. Koko tämän paletin tarkoitus on tukea vanhemmuuden
kulttuurin ymmärtämisen, ehkäisyn, lähisuhdeväkivallan ehkäisyn, eropalveluiden avun kohtaamisen kautta lasten ja perhettä heidän kasvussaan. Ja nyt me oikeastaan halutaankin siirtyä kysymään teiltä niistä käytännöistä. Ei niinkään, miten te olette niin kuin tehneet sen omassa maakunnassanne, omassa kunnassanne. Niistä on monessa paikoissa kertoneet niistä, vaan enemmän näistä ydinperiaatteista. Esimerkiksi lähdettäisiin liikkeelle, Elisa, sinulta. Te olette Porvoissa pitkään tehneet niin kuin terveyttä ja hyvinvointia edistävää työtä, ja nyt olette organisoimassa uudelleen. Miten te olette hahmottaneet sen? Mitkä ovat perhekeskuksen tehtävät? Eli mitä te tulette tekemään eri tavalla kuin mitä on näissä perinteisissä palveluissa ollut? Nyt on meillä ollaan Porvoossa aika tavalla alussa vielä tässä. Ollaan siellä yhä enemmän ruvettu miettimään sitä, että me puhutaan paljon varhaisesti ennaltaehkäisevää työtä pitää tukea, mutta miten se terveyttä edistää? Ota vaan ihan lähelle ja puhu vaan yleisölle, me seurataan ihan mielellämme tuosta sivusta. Miten terveyden edistäminen kohdentuu siihen ja asemoituu, ja siinä haluaisinkin käyttää sitä meidän mallia, mitä me ollaan mietitty Porvoossa. Eli jos me mietitään terveyden edistämisen ennaltaehkäisyn kolmiota, niin siellä alimpana kolmion perustana on terveyden edistäminen ja hyvinvoinnin edistäminen, joka lähtee siitä, että perheitä tuetaan niissä normaalissa toimintaympäröissä matalalla kynnyksellä, että he voivat tulla siihen lähipalveluun, lähiperhekeskukseen siten, että nämä terveyden osatekijät vahvistuvat. Eli periaatteessa tarkoittaa promotiivinen terveyden edistäminen sitä, että jos me vahvistetaan perheiden hyvinvointia, niin ehkä heidän koskaan ei tarvitse ongelmisoitua, ja sitä kautta pyritään vahvistamaan sitä näitä osatekijöitä paljon ja paljon enemmän mitä nyt. Eli se juuri oli niin kuin se Monikan talon perusta. Perusta. Hän kiintymyssuhteet, varhaiset vuorovaikutukset, omat sisäiset voimavarat käyttöön ja ongelmanratkaisukyky käyttöön. Eli me autetaan tavallaan auttamaan vanhempia auttamaan itseään ja oivaltamaan ne asiat. Ja tämä tämmöinen terveyslähtöinen salutogeeninen näkökulma, että me vahvistetaan, kysytään enemmänkin, mikä on terveys, kuin että mikä on sairaus. Ja vahvistetaan niitä terveyden osatekijöitä. Mutta toki tietysti sitten jatkossa myös sitä, että me pyritään havainnoimaan ne riskitekijät, ne riskiperheet ja asiat, jotka elämässä perheissä on, että me pystymme tunnistamaan ne ja auttamaan heitä jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Ihan esimerkiksi ennaltaehkäisevillä kotitäynnillä, mitä nyt on ketteränä kokeiluna. Ja siellä on hyvinlaisia lapsuuteen ja nuoruuteen liittyviä kuormittavia tekijöitä. Ja voi olla lasista lapsuutta hyvän tämmöinen negatiivisia vuorovaikutussuhteita ynnä muita. Se oli se toinen kerros. Se oli se toinen kerros. Ja kolmas kerros on sitten se sekundaaripreventio. Eli sitten ollaan jo ongelmissa ja toivotaan, että sinne yhä vähemmän niitä perheitä päätyy. Eli meillä nämä alemmat kerrokset toimivat niin hyvin ja vahvasti, että sitä ei paljonkaan tarvita. Ja siinä ollaan jo ongelmissa ja silloin pyritään mahdollisimman varhaisessa vaiheessa ne toteamaan. Ja toisaalta myös me tiedetään, että se varhainen vaihe on niin aikaisin kuin 2-3 lapsen ensimmäistä elinvuotta, jolloin inhimillisen pääoman tuottoaste on kaikista paras. Ja sitten se korjaava työ, joka on se pyramidin huippu, niin sillä pyritään tietysti, että siihen päätyy vielä harvemmat. Mikä on perhekeskuksen rooli siinä teidän, kun ajattelee, mitkä on perhekeskuksen tehtäviä tässä sinun pyramidissa? No, perhekeskuksen tehtäviä on ennen kaikkea sitä vanhemmuuden ja parisuhteen tukea ja tukea vanhempia kasvatustehtävissä ja sillä tavoin, että normalisoida se elämä siellä alhaalla pyramidin alkupäässä ja jaetaan, ja se on yhteisöllisin keinoin, yksilöllisin keinoin ja ryhmin keinoin ja sosiaalisen turvaverkoston avulla. Mutta sitten taas, jos ollaan siellä ihan siellä ylhäällä ylimmässä, niin sitten yritetään, että se sovinnollisuus esimerkiksi eroissa, niin se kohdentuu sinne myös sinne meidän perhekeskukseen, ja ne palvelut löytyvät sieltä. Joo. No, sitten tuohon vähän tuohon palvelujen verkostoon ja tavallaan siihen rakenteeseen.
ja yhteensovittamisen näkökulmaan, koordinaatio- ja tiimityön näkymiin. Eli mä ajattelin, että Erja, te olette tuolla Kurikan perhekeskuksessa, te olette tehnyt pitkään sitä työtä ja tavallaan se ehkä lähti semmoisista yksittäisistä ajatuksista, että miten parhaiten tukea tavallaan sitä perhettä. Eli miten tuoda sitä riittävän varhaista tukea, se oli varmaan se lähtökohta, mutta sitten tavallaan te mietitte, että no ei me voida tehdä sitä ihan yksinkään sitä asiaa. Ja sitten lähditte sitten askeltaan tämän rakennepuolen kanssa aika vahvasti. No oikeastaan, mitä sä ajattelet siitä, että kuinka tärkeitä nämä on ollut nämä teidän tavallaan, kun musta tuntuu, että Monika nosti myös tämän johtamisen ja tavallaan tämän työntekijöiden näkökulman tässä hyvin vahvasti esiin. No joo, oli todella ilo kuunnella tämän Monikan kertomusta sieltä Norjasta, eli löysin hyvin paljon semmoisia yhtenäisiä asioita, joita on tässä niin kuin meidän työssä tullut monta kertaa vastaan, ja mun mielestä oli aika hauskaa, että hän lopetti sen tähän sanomiseen, millä me monta kertaa aloitetaan, että meidän kehittämistyö on lähtenyt siitä, että me ollaan mennyt samaan tilaan ja todettu, että se, että me ollaan samassa tilassa, ei riitä, vaan että meidän täytyy oikeasti tehdä työtä sen eteen, että se työ lähtee niin kuin muodostumaan todelliseksi yhteistyöksi. Ja toinen asia, mitä hän nosti sieltä, mitä mä ajattelin, että on, ja näissä muissakin puheenvuoroissa, muun muassa tämä Arja siitä mainitsi, tämä toimintakulttuurin muutos, että tietyllä tapaa niin kuin se, että ne rakenteet muuttuu oikeasti niin kuin todelliseksi toiminnaksi, niin siinä tarvitaan todella paljon aikaa. Siinä vaaditaan niitä sellaisia erilaisia foorumeja, missä pystytään keskustelemaan, käymään läpi niitä meidän työkäytäntöjä, käymään läpi niitä meidän, mistä meidän työ lähtee, miten me käsitetään eri asiat. Eli ihan tämmöisenä konkreettisena esimerkkinä, mistä ollaan viime aikoina paljon käyty keskustelua, kun ollaan taas niin kuin asioiden ytimessä, niin esimerkiksi pohdinta siitä, että voidaanko niin kuin olla mukana sellaisessa tiimissä, jossa keskustellaan lapsen asioista, joita minä en tunne. Eli meillähän on hirveän vahva tämmöinen kulttuuri, että me omitaan asiakkaita. Eli että kun mä tunnen jonkun asiakkaan, niin sen jälkeen mä voin sanoa, olla asiantuntija hänen asioissaan, mutta jos se mä tunne, niin sitten mä en voi. Ja me ollaan tätä keskustelua käyty tosi paljon, että voiko olla, että sä olet vain varhaiskasvatuksen edustajana. Tai että sä olet vain terveydenhoidon alan edustajana paikalla sanomassa niin kuin sun näkemyksen asiaa ilman, että sä tunnet koko perhe. Eli tämmöisistäkin joudutaan käymään niin kuin todella paljon sellaista ihan niin kuin konkreettista keskustelua. Ja sitten mä ajattelin, että se myös, että se keskustelu käydään eri tasoilla, että se ei riitä, että johtoportaassa sitä keskustelua käydään tai poliittisten päätteiden kesken tai että sitä käydään niin kuin siellä työntekijätasolla, vaan ne samat keskustelut pitää käydä kaikilla tasoilla. Tämä johtaminen oli yksi semmoinen tosi tärkeä asia, ja mä ajattelin, että meidän kehittämistyössä niin semmoinen avainkysymys on nimenomaan riittynyt siihen, että meillä on ollut johdon tuki koko kehittämistyön ajan, sekä poliittisen johdon että sitten niin kuin virkajohdon. Ja mä ajattelen, että sellaisen oikein niin kuin harppauksen tässä meidän kehitystyössä on tapahtunut siinä kohtaa, kun perhekeskustoiminta on saatu yhden johtajan alle. Et jos ajatellaan aikaisemmin, mekin pyörittiin niin, että jokaisella oli omat johtajat, ja se oli aikamoista yhteensovittamista siinä kohdassa, kun tuollaan se perhepalvelu tuli yhden johtajan alle, niin myös se kehittämistyö sai muuten siitä. Eikö se kuulu? Se vähän pätkii tuossa. Okei. Joo. All right. Saanko mä kysyä tähän heti, että onko sulla neuvoa ja vinkkiä niille, jotka kamppailevat perhekeskuksen niin kuin kehittämisessä, mutta jossa ei ole tätä yhden johtajan niin kuin mahdollisuutta? Mitkä olivat ne askelmerkit, joilla te pääsitte siihen teidän kannalta ihanteelliseen
tulokseen? No varmasti oli niin kuin monen vuoden työ, eli tämä ei tule yhtäkkiä. Mä ajattelen, että se pelkästään se johtaja ei myöskään riitä, vaan että siihen vaaditaan myös sitä sellaista verkostomaista johtamista, mikä mä ajattelen, että meillä on toteutunut poikkeuksellisen hyvin, eli että sitä työtä ja kehittämistä on ollut ohjaamassa ylisektorien oleva ohjaus- ja johtoryhmä. Että tämä on niin kuin mun mielestä kuitenkin se mahdollistanut sen ja mahdollistaa varmaan jatkossakin sen kehittämisen. Kiitos ja arvostan kovasti, että nostit esiin tällaisia isoja, niin kuin siellä ei aina puhuttuja, ääneen puhuttuja asioita meidän toimintakulttuurissa. Eilen oli opiskeluhuollon koulutuspäivä, jossa samaa pohdittiin ja sieltä voi sitä keskustelua seurata. Mutta mennään vielä eteenpäin ja päätän liikkeelle Jaana nyt sitten, Jaana Janakkalasta vai miten se, miten te voisitte auttaa varhaiskasvatuksen ottamisessa mukaan? Tuossa Monikan puheenvuorossa osoittautui, että avoinkin varhaiskasvatus, joka helposti niin kuin näin ulkoa katsoen niin kuin olisi aina se keskeinen asia osana perhekeskusta, niin siellä toteutui vain neljänneksessä. Mutta te olette onnistuneet nivomaan varhaiskasvatuksen mukaan omaan toimintaan. Kerrotko vähän siitä? Joo, kiitos. Tällainen hyvä yhteistyö, niin vaatii tavallaan tehtäväjakoa, että jokainen tietää siinä kokonaisuudessa sen oman tehtävän. Ja tosiaan niin kuin varhaiskasvatuksen niin kuin se ensimmäinen tehtävä antaa sitä laadukasta varhaiskasvatusta, missä on positiivista pedagogiikkaa ja vahvuuskasvatusta ja lapset on osallisia ja niin edespäin. Ja sitten toinen, mikä varhaiskasvatuksella myöskin koululla on tärkeä tehtävä, niin se riskitekijöiden ja ongelmien tunnistaminen. Ja tässä ehkä on se yksi kehityskohta, että siellä pystyttäisiin tunnistamaan ja ottamaan puheeksi asioita. Ja sitten kun tarvitaan enemmän apua, että se tavallaan se varhaiskasvatusyksikkö on tehnyt nämä kaikki asiat niin, ja huomannut ehkä niitä ongelmia ja asioita, miten pitäisi puuttua, niin siinä kohden tulee sitten perhekeskus mukaan. Ja tämä on sitten meidän yksi tärkeä tehtävä, että miten me tätä yhdyspintaa, minkälaiset käytännöt ja millä tavalla se yhdyspinta toimii. Ja meillä on johtotiimissä, perhekeskuksen johtotiimissä on varhaiskasvatuksen pedagoginen johtaja mukana ja meidän siihen perhekeskuspaikkaan, niin siellä on esimerkiksi konsultoivat erityislasten tarhaopettajat, niin he ovat niin kuin konkreettisesti heidän työhuone siellä, vaikka he toki kentällä ovat paljon. Eli erinomainen niin kuin konkreettinen järjestys, jolla pystyttiin luomaan tätä yhdyspintatyöskentelyä. Et he on tiukasti nyt nämä konsultoivat erityislastentarhaopettajat, pedagoginen johtaja, niin he on tiiviisti siinä perhekeskuksen toimintakulttuurissa ja he ovat tiiviisti tietenkin myöskin siellä kentällä. Ja tästä lähtee sitten se yhdyspinta kehittymään. Joo. Hyvä. Tämä on oikeastaan semmoinen, mitä mä ajattelin, että oikeastaan voisin saman kysymyksen oikeastaan esittää tavallaan Erjalle tuosta varhaiskasvatuksen mukana olosta vielä tavallaan, kun teillä on perhekeskus ihan omassa rakennuksessaan, sitten puhutte Sopevasta, eli, ja se on niin kuin tavallaan toinen rakennus, ja sitten mutta teillä on kuitenkin se varhaiskasvatus mun mielestä todella kiinteästi tavallaan niin kuin yhdessä tekemässä. Joo, eli meillä on ollut onni kyllä niin kuin päästä hyvään alkuun varhaiskasvatuksen kanssa tässä yhteisen työn tekemisessä, mutta paljon tietysti on vielä edessä. Eli todellakin meillä tehdään ehkä niin kuin kahdella sellaisella rakenteella tätä yhteistyötä, että me ollaan siirrytty pikkuhiljaa tämmöiseen aluetiimimalliin, ja siihen liittyen niin varhaiskasvatus on mukana niin kuin ihan tässä meidän tiimityössä, siinä konkreettisessa monitoimijaisessa tiimityössä. Mutta sitten meillä on tämä yhteinen Sopeva-talo, missä sitten
on se niin, kuin niin sanottu kohtaamispaikka varmaan, mitä tässä niin moneen otteeseen on sanottu. Eli se on se konkreettinen paikka sitten, missä tämä meidän yhteistyö toteutuu erilaisissa ryhmätoiminnoissa ja vanhempien tapaamisessa ja ryhmäneuvolatoiminnassa ja tämän tyyppisissä asioissa. Ollaan pidetty sitä hyvin tärkeänä ja nimenomaan tässä kohtaa se semmoinen niin kuin verkostomainen johtaminen tulee tärkeäksi, koska sitten nämä on niitä asioita, missä tällaiset ihan käytännön kysymykset siitä, että miten työaikaa käytetään ja onko resursseja irrottaa, niin ne tulee aika niin kuin vahvasti esiin. Eli että ne täytyy olla hyvin tarkkaan mietitty myös johtotasolla, että kun sitoudutaan tällaiseen työhön, niin myös oikeasti sitä pystytään toteuttamaan. Joo, hyvä, kiitoksia. Sitten oikeastaan mä ajattelin, että me voitaisiin vähän mennä tuonne maakuntanäkymään. Eli Kainuun maakuntakuntayhtymän niin kuin tähän tehtyyn työtä. Te olette tehneet sitä aika pitkään, mun mielestä vuodesta 2005, eikö se ollut näin, Helena? Ja sitten kuitenkin te nytten... Teillä on hanke nytten tähän, eli te haluatte edelleen kehittää sitä asiaa. Teillä on ollut kuntayhtymässä sote-palvelut ja sitten varhaiskasvatus on ollut kuntien toimintaa. Ja te olette vienyt vahvasti mun mielestä tätä osaamisnäkökulmaa myös sitä, että tavallaan väkeä on koulutettu tavallaan tekemään niin kuin tämä yhdessä työtä ja ehkä näitä tämmöisiä niin kuin hoitoketjuja ja muita. Mutta mitä se on, mitä te nyt, niin kuin, mihin te haluatte nyt mennä? Joo, kehittämistyö on vaatinut paljon aikaa ja se todella vaatii paljon aikaa ja se, että sitä muutosta oikeasti saa niin kuin tapahtumaan ja se, että se toteutuu ja sitä tehdään siellä arjessa ja käytännössä. Ja meidän painopistealueet on tällä hetkellä siinä, että me saadaan niin kuin vielä vahvemmin rakenteisiin tämä perhekeskustoimintamalli, koska tähän saakka se ei ole semmoinen oma erillinen organisaatioyksikkönsä, vaan se on tämmöinen toimintamalli, jossa on hyviä käytänteitä, toimintamalleja, yhdessä tekemistä, mutta että se näkyy siellä organisaation tasolla myös ja on sovittu sillä tavalla ehkä vahvemmin niistä vastuista. Ja tässä nousee taas sitten tietenkin tämä johtaminen, koordinaatio, organisaatio niin kuin tärkeäksi rooliksi. Ne on tietyllä tavalla olemassa, mutta niissä tarvitaan niin kuin sitä vahvempaa sopimista ja että se tulee sillä tavalla näkyväksi. Koska tämä tehty kehittämistyö osoittaa kyllä sen, että jos ne ei jollakin tavalla ole vahvemmin niissä rakenteissa, niin totta kai ne toiminnot tietyllä tavalla menee eteenpäin. Mutta niin kuin kaikki tietää, että ne tietyt haasteet nousee ja putkahtaa aina esille, jotka liittyy sitten siihen organisointiin, tai jos me tarvitaan resursseja tai sitten me tarvitaan rahaa, niin ne nousee sitten aina näistä kysymyksistä. Joo. Ihan vielä tähän lisäksi, niin miten te olette tähän LAPEn kehittämiseen ottanut erityisen vaativimmat palvelut niin kuin mukaan omaan rakenteeseen? No meillä ne on sillä tavalla, kun meillä tämä maakunnallinen sote on ollut jo pitemmän aikaa, niin meillä nämä perhepalvelut muodostuu siten, että siellä on lasten ja nuorten palvelut ja sinne kuuluu myös erikoissairaanhoidon ja vaativimman palvelujen osioita. Ja me on pystytty aika hyvin viemään eteenpäin ja kehittämään sit näitä meidän asiakasprosesseja, joissa on mukana sitten niin sieltä erikoissairaanhoidon kuin perustason toimijoita. Ja sitä työtä ollaan tehty systemaattisesti ja on kehittynyt uudenlaisia jalkautuvia toimintamalleja. Ja ollaan saatu sitä erikoissairaanhoidon tukea sinne perustasolle. Eli käytännössä konkreettisesti tarkoittaa sitä, että työntekijöitä on mukana siellä erikoissairaanhoidosta perustason työntekijöiden tiimeissä.
tiimeissä ja sitä kautta tehdään yhdessä työtä. Sitten tuossa, joo, kiitos. Marja-Kaisa sitä tuossa kysyi, ja tuolla viestiseinällä oli tuossa edellisen niin kuin esityksen aikana aika paljon sitä, että miten lapset ja nuoret on mukana, miten perheet on mukana tavallaan tässä kehittämistyössä. Mä ajattelin, että joo, sulla sopivasti oli Elisellä, niin ole hyvä. Kun perheelle järjestetään palveluita, suunnitellaan, kehitetään, niin ilman perheitä se on mahdotonta, koska he ovat niitä, joille niitä kohdennetaan, ja he ovat meidän asiakkaita. Ja meidän täytyy muistaa se, että siellä on siis lapset, nuoret, isä, puoliso tai puoliso ja äiti. Eli et kohdennetaan kaikille heille. Ja meillä on nyt ollut monen vuoden kokemus omasta neuvolatoiminnassa, niin lapsiperheneuvostosta, neuvolan lapsiperheneuvostosta. Ja ne on ollut niin rikkaita tapaamisia. Me ollaan tavattu noin 4 kertaa vuodessa. Ja siinä kun ollaan sitten suunniteltu ja kehitetty yhteistä toimintaa, niin on tullut semmoisia oivalluksia, joita tästä omasta professiosta aina joskus tahtoo se unohtaa se käytännön elämä ja arki, mitä se ihan todellisuudessa on. Ja he ovat oikeasti muistuttajia siitä, ja sieltä saadaan ihan briljantteja ideoita ja asioita. Ja nykyisin meillä on se tapakin, että me käytetään aina sieltä kautta, jos meillä on joku suunnitelma ja ideointi. Ja tämä vanhempien osallisuus on näkynyt myös Porvoossa Lähiäiti-projektissa, jota on tehty muutama vuosi sitten alueellisella, yhteisöllisen ja sosiaalisen verkoston lisäämisen tavoitteina. Ja siellä juuri nämä vanhemmat aktivoitu sitten itse vielä toimimaan hyvin. Että kyllä vanhemmilla on valtava resurssi ja voimavarat siihen myös toimia itse yhdessä, kun heille antaa sen tilan ja alkusysäyksen kipinän. Entä teillä muilla? Oliko jollakulla esimerkkiä siitä, miten esimerkiksi lapset tai nuoret ovat mukana? Nyt ainakin Monikan esityksessä niin itse asiassa kouluterveydenhuolto oli usein mukana perhekeskuksessa, että sitä ei suinkaan pantu poikki siihen kouluun tuloikään. Joo, meillä nyt nuori, juurikin viime viikolla puhuttiin näitä nuorten osallistamista. Meillä on nuorten erityis työntekijä on tiiviisti mukana perhekeskuksessa, ja sitten yläkoulun tai yhteiskoulun oppilaanohjaajan opettajan kanssa niin sovittiin, että hän tulee oppilasryhmien kanssa pitämään yhden oppitunnin perhekeskukseen, jossa he tutustuvat ammatteihin. Ja sen jälkeen, kun me on esitelty sitä toimintaa, niin sen jälkeen me pyydetään heiltä sitten niin kuin palautetta ja pyydetään sen jälkeen sitten heidän ideoita ja muuta. Miten voitaisiin tehdä paremmin? Joo, ja sama me otetaan nyt kaikki koulujen, pyydetään kaikki koulut pitämään yksi opettajan kokous perhekeskukseen ja yhtä lailla varhaiskasvatuksen puolelta, ja sitten sen esittelyn jälkeen pyydetään heiltä sitten ideoita ja toiveita. Haluatko jatkaa Kainuun tai Ikon? No sen verran voin sanoa, että meillä nuorten kanssa tehtävää yhteistyötä on lisätty, että perhekeskustoimijoita on jalkautunut sinne nuorten palveluihin tai nuorisotyön puolelle. Meillä on tämmöinen nuorten kohtaamispaikka kuin Nuppa Kajaanissa. Niin sinne on myös koottu sitten eri toimijoita, ja perhekeskuksesta on ihan yhtä lailla siellä toimijoita siellä nuorten parissa, että se yhteistyö tapahtuu ja osallistaminen myös tätä kautta. Joo. Se on luonteva tapa kohdata nuoria, ei niinkään vain kutsua johonkin, siis edustuksellisuus on tärkeä, mutta kohtaaminen on vielä tärkeää. Kyllä, nimenomaan, ja jotenkin sen ajatuksen niin kun, ja vieminen niin kun eteenpäin, että todellakaan jotenkin me emme aina siellä perhekeskuksessa, jos se on joku fyysinen paikka tai kohtaamispaikka, että me odotetaan, että jotenkin ne lapset, nuoret, perheet löytää meidät, vaan että mekin jalkaudumme todella sinne heidän areenoille. Ja tämä toteuttaa sitä Marja-Kaisa Aulankin alussa toteamaa asia, että lapsille ja nuorille palvelut ovat ihmisiä. Eli että te olette ihmisinä siellä, että yhtäkkiä se ei olekaan perhekeskus, vaan se on Jaana tai se on Jukka tai se on joku, joka on ihan kasvoillaan ja henkilönään siinä. Juuri näin, ja meidän kehittäjäasiakkailta on noussut tosi vahvasti tämä näkökulma, että tämä kohtaaminen on jotenkin se
numero yksi. Että se tulee niin kuin joka paikassa, joka palvelussa, johon asiakkaat kiinnittää huomiota. Että se kohtaaminen, ensitapaaminen ja se, että miten löytyisi myös niitä areenoita, että me ollaan jotenkin puolueettomalla maaperällä, jossa voisi ensikohtaaminen tapahtua. Ja tämä on minusta aika tärkeä ja, tai todella tärkeä ja oleellinen asia. Joo. Kiitoksia. Mä ajattelin, että me voitaisiin muutama kysymys, jos teillä on kysyttävää tavallaan heille, niin nyt olisi mahdollisuus kysyä. Mikrofonia. Siellä oli heti. Tässä oli ehkä ensimmäisenä. Täällä on toisessa oli. Joo. No, ehdit vaikka mukaan sinäkin. Joo. On Lea Pulkkinen. Kiitos keskusteluista ja myös tämä loppu oli parasta ja hienoa. Niin paljon aina puhutaan tai puheet menevät näihin organisaationäkökohtiin ja rakenteisiin ja on selvää, että ne puitteet täytyy olla olemassa. Mutta jos ei ole tätä asennetta, mikä tässä viimeisessä puheenvuorossa tuli, niin ei mitään niin kuin näiden perheiden ja ihmisten kannalta uutta saavutetaan. Eli mä niin kuin koko aika tässä kuunnellessa on ajatellut, että missä on se hellävaraisuus näitä ihmisiä kohtaan, missä on kuunteleminen, missä on niiden pelkojen lieventäminen, joita ihmisillä on silloin, kun heillä on vaikeuksia, heidän täytyy puhua muille. Ja leimautumisen pelko, joka erittäin vahvana on tällä hetkellä sosiaali- ja terveyspuolella. Ja täällä oli taululla sitä, että jos tarvitsee psykologin tai psykiatrin palveluja, että leimataanko silloin huonoksi vanhemmaksi ja näin. Että niin se ulkoapäin tuleva arvostelu, leimaaminen, se on minusta niin kuin suuri este niiden palvelujen käyttämiselle. Että jatkakaa tuolla linjalla, mitä tässä lopuksi kiitos, tuli. Tämä oli kullanarvoinen kommentti. Sitten oli hän voi kommentoida sitä vähän. Kyllä vain. Ihan voin allekirjoittaa kaikki nämä, mitä sanotaan. Ja mä ajattelen, että se konsultoiva työote, mistä nyt ei kauheasti puhuttu, mutta mikä on hirveän olennainen osa tätä perhekeskustoimintaa, niin se on nimenomaan tätä. Eli tietyllä tapaa, että silloin kun tarvitaan vähän niin kuin asiantuntija-apua, niin se ei ole, että lähetetään perhe sinne asiantuntijalle, vaan se asiantuntija tulee sinne perheen luo. Ja meillä se konkreettisesti voi tarkoittaa vaikka sitä, että asiantuntija menee kotikäynnille. Mä oon eilen itse ollut perheohjaajan kanssa tapaamassa pienen lapsen äitiä, kun oli kysymys siitä, että mikä se äitin psyykkinen tilanne on. Ja silloin se tapahtuu hyvin lempeästi, hyvin niin kuin hienovaraisesti ja yleensä niistä niin kuin tulee todella hyvää palautetta. Hyvä. Meillä on aikaa vielä täsmälleen yhdelle kysymykselle. Katri Kalsken-Lohjalta. Opetusministeri nosti vahvasti esiin sen, että perheiden, lasten ja nuorten tuki pitää viedä sinne, missä lapset ja nuoret ovat päivittäin, siis päiväkoteihin, kouluihin. Nyt tässä keskustelussa ei ole vielä toistaiseksi mainittu kouluja lainkaan, ja mua kiinnostaisi tietää, miten panelistit näkee, että miten perhekeskuspalvelut viedään kouluun, miten koulut kytkeytyvät perhekeskuksen toimintaan. Jokaiselle on puoli, on 20 sekuntia aikaa. Aloittaako tästä päästä riviä? Joo. Joo, tämä on iso kysymys ja meilläkin sen kanssa arvuutellaan ja jos mulla olisi sellainen puolen minuutin vastaus, niin toki sen antaisin, mutta että mä en oikein näe mitään muuta kuin, että se on sitä samaa kehittämistyötä, mitä muutenkin, eli että käydään sitä keskustelua ja haetaan sitä yhteistä pinta-alaa, että missä me voidaan yhdessä työskennellä ja ennen kaikkea, että me pidetään mielessä ne koulut. Ja mä katson, että te olette kuitenkin aloittanut tuossa, niin teillä on alakoulut ollut hyvin vahvasti jo nyt mukana tällä hetkellä siinä, että se on tulossa tavallaan, mutta se ilmeisesti vaatii myös aikaa tässä kohdassa. Joo. Porvossa ollaan vasta kehittämässä perhekeskusmallia, mutta näkisin itse sen äärimmäisen tärkeäksi, että perheessä on pieniä lapsia, on koululaisia, ei voida mennä moneen eri paikkaan, vaan se on se yksi paikka ja tutut ihmiset, jotka hoitavat koko perhettä. Ja olen joskus tässä unelmoinut siitä, että olisi jopa perhelääkärijärjestelmä palautetta Suomen maahan. Mutta
Mutta joka tapauksessa niin ne samat ihmiset hoitaa sitä perhettä, ettei tarvitse mennä sinne, taas sinne luukulta luukulle. Ja kuinka yhteistyössä se tehdään, niin uskon, että siihen on vahva tahto. Ja arvostavasti, kunnioittavasti, ihmisläheisesti ja empaattisesti ja lämmöllä. No semmoinen konkreettinen esimerkki tähän kohtaan, että meillä toimii tämmöinen jalkautuva polku työpari, joka on päihdetyöhön tai nuorten lapsiperheiden parin perustettu työmuoto, ja he toimivat kouluilla myös. He tekevät tosi vahvasti työtä siellä koululla ja ovat perhekeskustoimijoita. Ja tämä on ehkä se, että tämmöisellä näillä jalkautuvilla työmalleilla niin sitä työtä viedään myös sinne kouluihin. Meillä oppilashuolto on osa perhekeskustoimintamallia, ja sen lisäksi, että kuraattoreilla ja psykologilla ja on työhuoneet kouluilla, niin heillä on työhuoneet myös meidän perhekeskuksen tiloissa. Ja he myös on kertonut sitä viestiä, että perheet mielellään tulee tapaamaan heitä muualle kuin sinne fyysisesti koulurakennukseen. Ja sitten siellä on myöskin siellä perhekeskuksessa muita palveluja lähellä. Kiitos Jaana, kiitos kaikille panelistille tavattoman napakoista 20 sekunnin vastauksista. Pysymme aikataulussa. Ja tämä oli tärkeä kysymys. Yhteisöllinen opiskeluhuolto on niin keskeinen osa, ja se nivoutuu yhteen esimerkiksi Jaanan esittävän tavan kanssa niin luontevasti. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos yleisölle kysymyksistä. Kiitos.